Porissa kasvaa ja kypsyy kovaa vauhtia yksi Suomen suurimmista jääkiekkolupauksista, 17-vuotias Joel Armia. Lahjakkuudellaan ja showllaan porilaisen jääkiekkoyleisön hurmannut nuori mies on pantu merkille myös ammattilaisten keskuudessa. Jopa sensaatioksi kuvailtu Armia on ensi kesänä varattavissa ensimmäisen kerran maailman kovatasoisimpaan jääkiekkoliigaan NHL:ään. Joel Armia on kuuma nimi jääkiekkopiireissä. Häntä luonnehditaan lajinsa superlahjakkuudeksi, joita syntyy vain harvoin. Lukion kakkosluokkaa käyvä laitahyökkääjä nousi alkusyksyllä Porin Ässien liigajoukkueeseen ja on kaupungin puhutuin pelaaja. Se on porilainen nuori jääkiekkopelaaja. Tulevaisuuden NHL-pelaaja ja superlahjakkuus. Se on varmasti se ykkösnimi tällä hetkellä, mistä kaikki puhuu, kun puhutaan S-pelaajasta, että ehdottomasti kyllä se näkyy katukuvassakin. Kuka teidän mielestä on Ässien kuumin pelaaja tällä hetkellä? Armia, Joel Armia. Armia. Huomaako täällä Porissa teidän mielestä jo sellaisen Armia-boomin? Kyllä huomaa. Se on semmoinen show-pelaaja. Sitten kun tulee maali, se saa tuulettaa sillä, että yleisö on sillä nätisti mukana vielä. Siinä on aineesta. Nuori kiekkolahjakkuus on repäisty täydestä tuntemattomuudesta fanien, urheilutoimittajien ja kiekkovaikuttajien tietoisuuteen. Hänelle itselleen julkisuus on ollut hämmentävää. No, nyt se tuntuu kyllä tosi uskomattomalta. Tosiaan kesällä oli hyvä saavutus, kun pääsin niin kesärinkiin ja treenasin, mutta nyt on sitten mennyt aika paljon eteenpäin tässä. Armiasta on syksyn mittaan puhuttu jopa sensaationa ja hänen taitojaan ihmettelevät jääkiekon ammattilaisetkin. Mä näen, että viime vuonna pelaavan Ässien A-junioreissa ja jo silloin niin sanottu alaikäisenä kiinnitimme huomiota häneen ja nyt mä oon nähnyt hänet pelaamaan liigaottelussa ja vaikea kuvitella, että hän on vasta 17-vuotias. Onhan hän todellinen huippulahjakkuus. Jotenkin mulle tulee nyt suomalaisista mieleen Olli Jokinen pelitavallisesti, että molemmat on kookkaita pelaajia. Jotenkin tiettyjä samanlaisia kavereita. Varmaan laukaus on varmaan yksi ja pelisilmä kanssa. Välillä aina hyviä syöttejä. Siinä kai sitten oli. NHL:ssä tulokkaan arvostuksesta kertoo paljon hänen varausnumeronsa. Suomalaisista kaikkien aikojen kovin varausnumero on kakkosena varatulla maalivahti Kari Lehtosella. Olli Jokisen varausnumero oli 3. Teemu Selänne varattiin 10. Armia on ensi kesänä varattavissa NHL:ään ensimmäistä kertaa. Jo nyt hänet on rankattu ykkösnimien joukkoon, muun muassa International Scouting Servicein listalla, jossa ensi kesänä tulee olemaan 4 parhaan joukossa Euroopassa. Se tarkoittaa sitä, että NHL-scoutit tulee seuraamaan häntä erittäin tarkkaan. Isokokoisena ja taitavana maalintekijänä Armia edustaa pelaajatyyppiä, joka on erittäin kysyttyä NHL-seurojen keskuudessa. NHL:ssä muun muassa St. Louis Bluesin varatoimitusjohtajana työskennellyt Jokerien nykyinen toimitusjohtaja Jarmo Kekäläinen muistuttaa kuitenkin, että lupaavimmallekin pelaajalle matka taalajäille on pitkä. Monta kertaa se lahjakkuus, mikä on sinne kehittynyt tälle pojalle 16, 17, 18-vuotiaaksi, tämmöinen vaistovarainen pelaaminen, niin sitä ei ehkä niin paljon pysty enää kehittämään, mutta sitten taas tämmöisellä omassa kontrollissa olevilla asioilla työmoraalin kautta pystyy paljonkin vielä kehittymään ja lujalla tahdolla, kovalla intensiteetillä, kovalla halulla ja intohimolla, niin sillä mennään pitkälle. Nuori S-pelaaja suhtautuu yllättävän tyynesti uransa jatkoon ja varsinkin fanien maalaamiin NHL-odotuksiin. Hienoa, jos sinne kun pääsee. On se ollut varmaan kyllä kaikkien unelma, että pääsee joskus pelaamaan NHL. En mä niitä sillä hirveästi miettinyt oikein, että mennään nyt peli kerrallaan, kausi kerrallaan.